kakkonen edes. Kiitos. Kiitos. Nyt kolme. Minuutti. Nyt kakko, varma kakkonen. Mikä se on? Yksi sekuntia. Pallo pois vaikka väkisin. Kaksi. Aha. Jännäks meni. Kaksi. Se olisi... joukkueen virhe täynnä. Onko? Joukkueen virhe täynnä. Kato mikä peli. No, mutta nyt on pitkä taktisesti vähän huomioon. Ei, kato, mä en ymmärrä enää. Joo, eikö ne lentikö? Ai! Ohi! Älä, no niin, yhden, kato, yhden pisteen pääs. Nyt ne riittää, kun ne pitää pallon. Eikä kuka heiltä. Niin, vaikka paperline, niin niitten pitäis tehdä niin. Kyllä, kyllä. Mikä on sallittu? Tämä on sallittu. Katsokaa, että heittää kolmosta. Tämä on lyhyesti kolmosta. Nyt on pakko saada pallo pois. Eiku hetki, kumma heittää? No nyt tänne näin. Tänne. Kato nyt 16 sekuntia. Nyt. No, ei nyt mitään älyttömiä. Aha, pojat saa. Hyvä. Joo, kato 9 sekuntia. Hyvä. Ei. Nyt on hanski käy kuumana. Tässä on kapteeni. Huutaa hirveästi. Kato. Hyvä. Kyllä. Nyt tapahtuu historiaa. Ja vielä 9 sekuntia nyt. Ei, kolmosella pääsee tasan. Ottiko ai? Kolmosella pääsee tasan. Nyt vaikka rikkoen. Pallo pois. Se on Kisikselle paha paikka nyt. Taitaa olla siinä jo. No, kaukaa heitetty kolmonen kuule. Se noilta pojilta onnistuu joltain. Ottelu jännittyy. Viimeinen 9 sekuntia, peli on tippalle 46-43. Kisis, no eipä sanota vielä mitään.
pallo. Se heittää tuolta kolmosta. Ohi, ohi. Aika menee, aika päättyy. Mikä kello? Mikä kellossa on? Se on siinä! Pippa voitti sen ensimmäisen kerran.